Ja tässä on nyt niin kuin muutama tapa ilmaista näitä vastavoimia, yin ja yang energioita. Eli siellä on nyt mainittu tuo ilma ja vesi, mutta sitten näitä edustaa esimerkiksi ajatus ja tunne, taivas ja maa, yang, yin, mies, nainen. Mutta sitten se, mikä ne yhdistää, on tuossa keskellä toi vihreä, ja se on tietenkin sydän. Tämä elämänpuu sitten meidän kehossa tunnetaan sakrajärjestelmänä, eli siinä elämänpuussa, kun on 7, silloin kun se on niin kuin, kasassa siististi, niin siinä on 7 omenaa elementtiä, ja ne 7 näkyy tässä sakrajärjestelmässä, jossa on 3 taivaallista ja 4 maallista, mutta kuitenkin sitten toi 4. siellä toi vihreä sydänkeskus, niin on sitten se tasapainottava siinä sen koko systeemin keskellä. Ja sitten tähän laittuna vielä päälle sitten toi, että kuinka tuosta kolmiulotteisesta muodosta ne niin kuin natsaa sitten tuohon sakrajärjestelmään. Eli me koetaan, että ne sijaitsee niin kuin tämmöisen pystysuoran linjan varrella, mutta ne on kuitenkin painottuneita kolmiulotteisesti eri suuntiin. Eli se, että onko ne oikealle ja vasemmalle puolelle painottuneita, liittyy myöskin siihen, onko ne feminiinisesti vai maskuliinisesti painottuneita ja niin edespäin. Ja nyt se oleellinen osa tätä luomisen tarinaa on, ja koko ihmisen olemassaoloa on se, että me ollaan onnistuttu tämä elämänpuu katkaisemaan. Eli se elämänpuun rakenne on seurausta hyvin johdonmukaisesta tapahtumaketjusta, joka menee aivan loogisesti, ja se on kaikki täydellistä ja harmonista ja hienoa. Ja siinä vaiheessa, kun se oli se täydellinen symmetrinen 7 omenan puu, paratiisin puu, niin se oli todellakin paratiisi, jossa niin kuin tämä Jumalan tai alkutietoisuuden luoma maailmankaikkeus oli täydellinen, se oli täysin harmoniassa, se oli pelkkää rakkautta ja kaikki niin kuin oli yhteisessä tietoisuudessa. Ja ainoa tapa, millä saatiin niin kuin jotakin niin kuin lisää niin kuin momenttia tähän niin kuin luomiseen ja kehitykseen, oli rikkoa se harmonia. Ja kaikissa myyteissä löytyy sitten sellainen olento tai entiteetti, joka sitten on vastuussa siinä elämänpuun rikkomisesta. Ja meillä raamatullisesti se tunnetaan nimellä Lucifer. Ja Luciferhan myöskin, niin kuin monet tietää, niin alun perin oli yksi arkkienkeli yhtä pyhä kuin kaikki muutkin, mutta hän otti sitten itselleen tämmöisen tehtävän, että hän tässä sanoikin, että mitä jos tehdäänkin asiat vähän toisin. Ja erotetaan nämä maa ja taivas, nämä 2 vastakohtaa toisistaan niin, että se katkee tuosta keskeltä. Ja silloin tämä sydänkeskus, mikä oli siinä keskellä, niin se jakaantuikin 2. Eli kun tätä ykseyttä edustaa ääne tai sana n, one, monissa kielissä se on ääne, joka määrittelee ykseyden, ja mä oon selittänyt tuossa ensimmäisessä kirjassani sitten vaiheelta, kuinka toi elämänpuun eri vaiheista syntyy myöskin tämä alkukieli, ja kuinka jokainen omena siellä vastaa tiettyä äänettä, josta se alkuperäinen kieli sitten on syntynyt. Niin ääne on se ykseyden ääne, eli suomen kielessä vaan sattumoisen jännästi, että kun tämä an jakaantuu 2, niin siitä tulee 8 komponenttia, eli 8 ja 8 on sitten se sana, mikä siitä tulee, kun se ykseys jakautuu 2. Kalevalassa nämä eri arkkityypit niin kuin seuraa toisiaan sillä tavalla, että kukin niistä on tavallaan Väinämöisen inkarnaatio, kun puhutaan näistä miespuolisista hahmoista, ja naispuolisista hahmoista kukin on taas sitten niin kuin Ainon inkarnaatio. Eli tämä on sama juttu niin kuin hindulaisessa opissa on tämä alkujumala on Vishnu, ja sitten nämä tulevat jumalat on Vishnun avataaroja, eli Vishnun inkarnaatioita eri evoluution vaiheissa. Niin aivan samalla tavalla Kalevalassa nämä eri hahmot on Väinön inkarnaatioita, kun sitä näin katsotaan. Ja sitten nämä naispuoliset on taas Ainon inkarnaatioita. Ja Väinö ja Aino on tietenkin jo sanoina niin kuin todella lähellä toisiaan, että ne on ne yin ja yang, ne alkuperäiset 2, maskuliininen ja feminiininen pääarkkityyppi, Aino ja Väinö. Ja se tammihan siellä kaadetaan, ja sen kaatajana on semmoinen pieni
rautainen mies, joka nousee vedestä ja se astuu kuivalle maalle sieltä vedestä, se ottaa kirveen ja iskee 3 kertaa, jolloin se tammi kaatuu. Ja se rautainen mies, kun Kalevalaa niin kun tutkii, niin se identifioituu Joukahaiseksi, tai oikeastaan niin kun Joukahaisen tämmöiseksi niin kun esiasteeksi. Ja Päivälä ja Pohjolahan siinä sitten syntyy, kun nämä 2 maailmaa sinne tulee. Ja tuossa on suora lainaus sitten Lönnrotin Kalevalasta: pääsi päivät paistamahan, pääsi kuut kumottamahan, pilvet pitkin juoksemahan, taivon kaaret kaartamahan, nenähän utuisen niemen, päähän saaren terheisen. Eli kun tämä elämänpuu katkaistaan, niin vasta siinä vaiheessa auringon ja puun, yön ja päivän, kesän ja talven vuorottelu alkaa. Tämä taivaan ja maan erottuminen toisistaan, niin se tarkoittaa myöskin niin kuin mies- ja naisenergioiden ja arkkityyppien erottumista toisistaan. Sen takia tähän elämänpuun jakautumiseen kytketään myöskin ensimmäisen miehen ja naisen syntymä, ja katsotaan miten näppärästi se sieltä tulee. Eli tässä on se alkuperäinen eheä elämäpuu on kosminen ihminen, Adama tai Adam Kadmon. Eli se Adama on sukupuoleton olento, se ei ole vielä mies. Eli nyt tässä Raamatun luomiskertomuksessa on pieni tipa siinä kohtaa, että siinä on annettu ymmärtää, että se ensimmäinen luotu oli mies, mutta Adama nimenä ei tarkoita miestä, vaan se tarkoittaa ihmistä. Ja kun sieltä Adaman kylkiluusta pistettiin reikä, eli katkaistiin se kosmisen ihmisen energiakeho sieltä, niin silloin jakaantui mieheksi ja naiseksi, eli syntyi Adam miehisenä ja Eeva naisellisena arkkityyppinä. Ja se löytyy niin kuin hyvin identtisenä viikinkien Edda-symboliikasta. Edda on siis tämä viikinkien tarusto, jossa niin kuin alkujättiläinen on nimeltään Ymir, ja Ymirin kainalosta syntyy ensimmäinen mies ja nainen, ja ne on sitten nimeltään Askur ja Embla, jotka niin kuin jonkin verran heijastaa myöskin noita nimiä Aadam ja Eeva. Ja tämä utuisen niemen nenä, tai tämä terheninen saari, terheninen tarkoittaa niin kuin autereista, usvaista, ja se on siis utuinen saari, ja siellä kasvaa omenapuu. Ja se omenapuu on tietysti tämä elämänpuu. Ja kaikki nämä keskeisimmät vaiheet Kalevalassa, missä niin kuin puhutaan tästä niin kuin korkeamman tietoisuuden saavuttamisesta, ne kuinka ollakaan, ne sijoittuu tonne utuiselle saarelle. Eli koska se on nimenomaan se keskipiste, se on se sydänpaikka tässä rakenteessa. Ja se, että se on utuinen, no, siinä on ensinnäkin jännä juttu, että sumerilaisilla, niin niillä oli auringon jumala, jonka nimi oli Utu. Ja se oli nimenomaan se Jumala, joka tuosta keskeltä niin kuin hallitsee sekä maata että taivasta. Eli vesi ja ilma on ne 2 vastakkaista elementtiä, maskuliininen ja feminiininen. Ja kun ne yhdistetään, niin siitä syntyy Utu. Ja omena kelttiläisissä kielissä oli nimeltään Avala. Ja siitä tuli sitten nimi omenoiden paikka tai omenasaari Avalon. Ja Avalon on utuinen saari, jossa kasvaa omenapuita, ja se on se paikka, jonnekka sitten tässä keskeisessä Arthur-mytologiassa niin kun sitten kuningas Arthur loppujen lopuksi kokoaa sen 12 ritarin joukkonsa, ja jossa kuningas Arthur sitten myöskin kuolee. Eli Avalon löytyy todellakin Kalevalasta hyvin selkeästi. Tässä niin kuin elämänpuu filosofiassa siis pätee tämä todellakin tämä niin alhaalla kuin ylhäällä, että se elämänpuun rakenne ja myöskin se elämänpuun kehitys mukaan lukien se kaatuminen, niin ne se toteutuu ihan kaikilla luomisen tasoilla. Eli se toteutuu myöskin meidän niin kuin sisäisessä elämänpuussa. Ja siellä kun se on kaatunut tämä 4 alimmaista elementtiä, niin se tuli, joka on alun perin ollut tässä, niin se on keikahtanut paikaltaan ja se on siirtynyt tänne solar plexukseen. Ja siellä siitä on tullut sitten tämä niin kuin egon keskeinen toimipiste. Ja se pitää nyt sitten palauttaa sinne sydämeen.